ymmärtäisi yhtään säätämässä alussa, koska ongelmat. Eli tää on tämä, mitä mua ärsyttää. Ja ensimmäinen on se, että jos joku matkii ilman lupaa, jotenkin esimerkiksi videota. Sitten kakkonen, mua ei tunneta vielä hyvin YouTubessa. Turpakeen siellä. Kolmonen on se, että joskus tuussit ei lähde petsästä. Joka on tosi ärsyttävää, kun se menee pialle. Sitten nelonen on, että jossakin pelissä on huijareita. Vitonen on jotkut pervot peleissä. Niinkö happo. Pyytää kaveripyyntöön. Sitten lähettää jonkun pervon viestin. Sitten koulussa on liikaa sääntöjä. Sitten kokeet, paitsi enkukokeet ei ole vaikeita. Sitten esim. Torissa on esim. Torissa määräkohdat ja muut suositut petsit ja harvinaispetsit on yleensä yli 19 € vaan. Tai sitten ne ei vastaa viesteihin, joka on tosi järjestöä. Sitten 9 on jotkut torissa olevat vaihtaa vaan niitä petsejä. Semmosia mäykkiä ja semmosia. Se 10 on joskus hyvät pelit maksaa. Joo. Moikka!